Moro! Edellisellä vaelluksella, eli Muotkatunturin erämaan vaelluksella, mä löysin sieltä erämaasta semmoisen vanhan hylätyn ruosteisen muurikkapannun. Ja mä en ensin ajatellut todellakaan ottaa sitä mukaani sieltä niin kuin sen painon takia, mutta päädyin sitten kumminkin kantamaan sen pois sieltä, koska mä ajattelin, että olisipa hauska entisöidä tommonen vanha hylätty esine ja antaa sille uusi elämä. Ja nyt sitten tällä kertaa entisöidään sitä pannua, koitetaan saada ne ruosteet siitä pois ja jos onnistutaan siinä, niin sitten tehdään siihen rasvapoltto ja vihitään se uudelleen käyttöön. Katsotaan. No niin, hyviä vinkkejä tuli tuohon ruosteen poistoon, kiitoksia niistä. Ja tää on nyt ollut vuorokauden, ehkä vähän yli tämmöisessä etikkaliemessä tää pannu ja tää on kieltämättä kyllä aika vakuuttavan tuntunen juttu tää etikassa liottaminen, että tästä on isoja alueita lähtenyt tuota ruostetta jo tommosena niinku hiutaleina irti. Ja mä oon käynyt tätä siis pari kertaa katsomassa ja sormella aina niinku hipassut tosta, että osa noista jäljistä on siitä, mutta osa tosta ruosteesta on lähtenyt ihan niinku pelkällä liottamisella tossa. Tässä on siis ihan tavallista tämmöstä väkiviinaetikkaa, tämmönen pieni pullo. Ja sitten loput vettä sillä lailla, että se peittyy tonne alle. Ja mä itse jotenkin ajattelin, että tässä tarvittaisiin niinku järeämpiä toimia. Mä hommasin teräsharjan ihan tätä varten, mutta ilmeisesti ihan tämmöisellä patapata lapulla kannattaa aloittaa. Ja tällä lähdetään nyt sitten testaamaan, että mitä saadaan aikaiseksi. Ihan naurettavan hyvin lähtee toi ruoste. Mitä ihmettä. En oo tämmöisestä, tai siis oon kuullut tämmöisestä niinku liottamisesta, mutta en mä tiennyt, että se on tämmönen niinku taikatemppu. Tämä paistopintapuoli lähtee itse asiassa paljon huonommin puhtaaksi. Se on kyllä harmi. Toi toinen puoli lähti nimittäin ihan suitsait, mutta tässä onkin vähän enemmän sitten vissiin hommaa. No joo, jos on kaksi tämmöstä aluetta, mitkä ei nyt oikein tykkää lähteä. Kai mä sitten varovasti rapsuttelen tällä. Tulin ulkosalle tekemään sen loppuun, kun se onkin vähän työläämpi se paistopuoli siinä pannussa, että siinä se korroosio on purassut enemmän siihen metalliin, että se ei ole vaan semmoista pintaruostetta. Ja teräsharja ei tehnyt oikein mitään siihen, niin mä hion sen pois siitä. Mä otin karkeita hiekkapaperia ja hion siitä sitten sen verran pois, kun miltä se näyttää, että tarvii. Että mä en ole itse asiassa ihan varma, kannattaako sitä hioa kokonaan siitä pois, että ne on sen verran syviä ne jotkut montut, että jääkö pannusta enää mitään jäljelle sitten. Se alapuoli lähti niin helposti puhtaaksi, että se antoi vähän semmoisen valheellisen kuvan siitä, että miten tää menee. Mutta kyllä tässä nyt jonkun verran saa tehdä tätä niin kuin hiontahommaa kuitenkin, ettei tää nyt ihan pyyhkimällä puhtaaksi kyllä lähdekään. Toi jäljellä oleva ruoste on niin kuin aina tommosessa niin kuin kuopassa tavallaan. Kauhea homma, jos ajattelisi, että kaiken ton materiaalin poistaisi tosta, että toi olisi niin kuin ihan puhdas ja tasainen. Mä luulen, että mä lämmitän tän nyt tässä vaiheessa ja katon mitä tapahtuu, että irtoako siitä jotakin ja teen vaan sitten paksun rasvapolton tähän ja toivon parasta. Voihan tähän vaiheeseen palata sitten, jos siitä irtoaa jotakin makua tai näin.
mulle on isot pojat kertonut, että karheus tuossa pannupinnassa ei sinällään haittaa mitään, että se rasva pysyy jopa paremmin ehkä tuossa sitten, kun se on vähän karhea toi pannun pinta, että saas nähdä miten käy sitten, että Arille Lempäälään terveisiä, jos katsot tätä. No niin, sitä on nyt lämmitetty ja siinä on keitetty vettä pariin otteeseen ja se pitäisi olla kyllä aika puhdas ja sit vaan tehdään rasvapoltto siihen. Käytännössä tuohon siis laitetaan silavaa, ohuita kerroksia ja poltetaan aina välissä niin kuin tavallaan pohjaan tai siis sillä lailla, että se rasva menee semmoiseksi tummaksi siihen pannun pintaan. Katsotaas. Siinä oli yksi kierros ja hyvältä näyttää. Sen pitää niin kuin palaa tommoseksi tummaksi. Se rasva jollain tavalla niin kuin palaa kiinni siihen tai jotakin. Mä en itse asiassa tiedä sen tarkemmin mikä se mekanismi siinä on. Laitetaan nyt ainakin toinen samanmoinen vielä. Joo, eiköhän se olisi siinä. Mä 3 kertaa poltin sen ja se itse asiassa palo vähän puhki siinä välissä, niin koitin paikkailla sitten niitä heikompia kohtia tosta rasvapoltosta. Mä valmistelin lettutaikinan tuossa välissä, niin laitetaan heti pannu tosi toimiin. Laitoin ensimmäisen pois, se oli vähän epämääräinen. Mutta rasvapoltto vaikutti kyllä toimivan tosi hyvin. Pannu tekee hyvin hommansa, mutta paistajasta ei voi kyllä sanoa samaa. Ei huono, ei huono. Voisi ehkä olla mansikkahilloa eikä lakkahilloa, mutta ei kyllä paljon valittamista näinkään. Todella hyvää. Joo, se toimii hienosti. Ei ole mitään ruosteen makua todellakaan tai mitään semmoista. Onneksi en käyttänyt enempää aikaani siihen hinkuttamiseen. Joo, hieno homma, että vanha pannu sai uuden elämän vielä. Ei muuta kuin tervetuloa takas käyttökelpoisten tavaroiden maailmaan. Tämmöistä puuhastelua tällä kertaa. Mä kiitän mielenkiinnosta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!